Joo, hyvää iltapäivää kaikille. Olen Pamela Antila ja työskentelen Vaasan perhehoitotiimissä kehityspsykologian asiantuntijana. Pohjanmaalla meillä oli näiden 2017 tilastojen mukaan niin kolmanneksi vähiten huostassa olevia lapsia, eli 144, joista 81 lasta, 56% oli perhehoidossa, 10% ammatillisissa perhekodeissa ja 33% laitoksissa, ja sitten prosentti muualla. Ja tämä maakunnan keskuskaupunki Vaasa tuottaa julkisesti perhehoitoa ja laitoshoitoa. Ja muualla Pohjanmaan maakunnassa niin suurin osa laitos- ja perhehoitopalveluista on yksityisten palventuottajien tuottamia. Vaasassa tätä nykyistä perhehoidon mallia lähdettiin kehittämään 2015. Vastaanottotoiminta päättyi ja lyhytaikainen perhehoito aloitti toimintansa 2015 syksyllä. Silloin myös kartoitettiin perhehoitajien tuen tarvetta heitä kuulemalla. 2016 niin aloitettiin miettimään tätä uutta mallia, kartoitettiin tätä nykytilaa ja tarvetta, mietittiin päämäärää ja visiota, tavoitteita ja keinoja. Seurattiin samalla tätä LAPE-muutosohjelmaa. Se on ollut meille iso tuki, että on pystytty netin kautta seuraamaan näitä web-tallennuksia ja julkaisuja ja materiaalia. Ja suunniteltiin tätä perhehoitajien tukipalettia. Siinä 2016 vuoden lopussa niin oltiin valmiita kytkemään LAPE-hanke kehittämiseen, mutta tämä Pohjanmaan rekrytointi viivästyi ja jatkoimme sitten tätä kehittämistä ja kiersimme kaikki kunnat. Ja haluttiin kuulla, että minkälaisia ajatuksia heillä on tästä perhehoidosta. Ja esiteltiin samalla tätä meidän mallia. Ja silloin muut kunnat ilmoittivat meille, että ovat valmiita astumaan sitten mukaan tähän kehittämistyöhön, kun siirrytään maakuntaan. Ja kehottivat sitten meitä jatkamaan tätä kehittämistyötä. Siinä kohtaa, kun LAPE-hanke aloitti toimintansa syksyllä 2017, niin oltiin jo tämän tukipaletin kokeiluvaiheessa. Ja sitä me ollaan nyt sitten hiottu ja jatkokehitetty. LAPE-hankkeen kanssa ollaan myös tehty yhteistyötä, avattu tätä monikulttuurista näkökulmaa ja saatu apua myös tähän arviointiin. Sitten uusi resurssi meille, perhehoidon johtaja, tuli tänä syksynä. Ja tästä sitten eteenpäin kohti maakunnallista toimijaa. Ja toivotaan sitten, että pikkuhiljaa saadaan nämä muut kunnat mukaan ja perhehoitajat ja lapset ja nuoret. Perhehoidon toimintakokonaisuus, siihen kuuluu lyhytaikainen perhehoito. Tosiaan pyörinyt vuodesta 2015, mutta muuttui tämän vuoden helmikuun alussa sellaiseksi, että meillä on 3 perhettä, jotka päivystävät vuorotellen ja saavat jatkuvaa peruspalkkiota. Näitä käytetään kiireellisissä sijoituksissa ja myös lyhytkestoisissa avohuollon sijoituksissa. Sitten meillä on tämä pitkäaikainen perhehoito. Käytössä olevia perheitä meillä on noin 40. Niistä noin 10 on sukulaisperheitä eli läheissijoituksia. Ja sitten meillä on myös reservissä ei käytössä olevia jonkin verran. Tukiperheistä on jatkuva pula ja niitä meillä on vähän alle 30.
Perhehoitotiimiin kuuluu perhehoidon johtaja, perhehoidon sosiaalityöntekijä, 2 perhehoidon sosiaaliohjaajaa, kehityspsykologian asiantuntija plus 2 perhehoidon lapsen asioista vastaavaa sosiaalityöntekijää plus heidän esimies lastensuojelun johtava sosiaalityöntekijä. Tätä yhteistä arvo- ja tietopohjaa ollaan mietitty ja työstetty ja yritetty avata. Ollaan muun muassa otettu käyttöön ICDP kannustava vuorovaikutusohjelma, joka on vahvasti kytköksissä lapsen oikeuksien sopimukseen. Koko tiimillä on peruskoulutus. 3 löytyy ohjelman ohjaajapätevyys ja 1 kouluttajapätevyys. Ja nämä meidän arvot, ihmisarvo, kunnioittava ja arvostava kohtaaminen, sensitiivisyys lapsen tarpeita, tunteita, ajatuksia, toiveita kohtaan ja tämä sitoutuminen, että on motivaatiota pitää yllä suhdetta, omistautuneisuutta. On se, mitä me toivotaan perhehoitajilta, että ne kohtaavat lapsia kunnioittaen sensitiivisesti ja sitoutuneesti. Ja me puolestamme pyrimme sitten kohtaamaan niitä samalla tavalla. Perhehoidon tavoite, lapsen yksilöllisiä tarpeita vastaava, korkealaatuinen ja YK:n lapsen oikeuksien sopimukseen perustuva perhehoito. Tässä meillä onkin tekemistä, päästään näihin haluttiin laittaa tuo lapsen oikeuksien sopimus tuohon tavoitteeseen, että se pysyy mielessä. Että koko ajan seurataan, miten nämä lasten oikeudet toteutuu perhehoidossa. Että se näkyy toiminnassa ja näkyy arjessa. Että informoidaan näistä oikeuksista, pidetään ne mielessä. Esimerkiksi meidän alkutukimallissa niin käymme nämä lapsen oikeudet yhdessä lapsen ja perhehoitajien ja muiden sijaissisarusten kanssa ja palataan niihin säännöllisesti. Ja myös niin, että lapsen asioista vastaavat näissä 2 keskisissä keskusteluissa palaa niihin. Ja paljon sellaisia kysymyksiä, mitä sinulle kuuluu työvälineessä löytyy. On siinä meidän työvälineessä. Tältä se näyttää meidän nykyinen perhehoidon tukipaletti. Perhehoitajia valmennetaan RAID-ohjelmalla. Ja ensimmäisen vuoden aikana käynnistyy tämmöinen alkutukimalli, jossa on 6 teematapaamista. Siinä muun muassa esimerkiksi puhutaan lapsesta, taustasta, yhteistyöstä syntymävanhempien kanssa, vuorovaikutuksesta, perhedynamiikasta. Puhelinyhteys 1 kerran kuussa plus sitten lapsen asioista vastaavan käynnit. Tähän ensimmäiseen vuoteen kuuluu myös 2 koulutustilaisuutta, vertaistukitapaaminen ja koulutustilaisuus päivähoidolle ja koululle. Ja toisena vuotena hiukan vähenee niin, että sosiaaliohjaajat käy 2 kertaa vuodessa, perhehoidon sosiaalityöntekijä 1 vuodessa. Siinä sitten välissä soitellaan mahdollisuus konsultoida minua ja mä soittelen. Ja sitten tietenkin lapsen asioista vastaavat käy 2 kertaa ainakin vuodessa. Tähän toiseen vuoteen ollaan haluttu panostaa tähän vuorovaikutukseen. Tiedetään, että tämä vuorovaikutuksen laatu vaikuttaa tähän perhehoidon vaikuttavuuteen. Ja nyt tästä syksystä lähtien ollaan otettu käyttöön myös perhehoitajien parissa tämä ICDP-ohjelma. Eli tarjotaan sitä ryhmämuotoisena vuorovaikutustukena 14 tuntia. On se määrä.
ja siitä vähän enemmän hetken päästä. Yksi täydennyskoulutustilaisuus joka vuosi tästä lähtien. Ja sitten perustuki kolmannesta vuodesta eteenpäin oikeastaan tämä sama vertaistuki sitten jatkuu kolmannesta vuodesta lähtien. Kohdennettu tuki täydentää tarvittaessa tämän alku- ja perustuen. Tarkoitus on, että tämä tuki on suunnitelmallinen, tavoitteellinen ja järjestelmällinen. Ja tätä voidaan antaa perhehoitajille, lapsille, nuorille, päiväkodeille, kouluille ja myöskin syntymävanhemmille. Ja tässä sitten sosiaaliohjaajilla on tämmöinen erityyppinen, enemmän siihen arkeen ja vanhemmuuteen. Tämä heidän kohdennettavat tuki mulla siihen vuorovaikutukseen ja sosiaalityöntekijällä siihen koko verkostoon ja siihen ryhmädynamiikkaan. Muu tämmöinen kohdennettu tuki on nämä vertaistukiryhmät lapsille ja nuorille. Nuorille ollaan pidetty, mutta lapsille vielä pitämättä. Työnohjaus tietenkin kuuluu, mutta nyt on heidän oikeuskin saada. Ja sama tukipaletti meillä on myös näissä läheissijoituksissa, paitsi että toi ryhmämuotoinen vuorovaikutus puuttuu heidän siitä tukipaletista. Kaikki tämä meidän pitäisi pystyä tarjoamaan sekä suomeksi että ruotsiksi. Vaasassahan tämä kielisuhde on 70% suomenkielisiä ja noin 23% ruotsinkielisiä ja loput sitten muunkielisiä, mutta sitten kun siirrytään maakuntaan, niin kielisuhde muuttuu niin, että yli puolet on ruotsinkielisiä, 45% suomenkielisiä ja loput sitten muunkielisiä. Eli tässä on, se tarkoittaa käytännössä tietenkin sitä, että me tehdään monta asiaa tuplana, ja kaikki materiaali, kaikki työvälineet ja tosiaan ryhmätoiminta ynnä muut, niin on tuotettava molemmilla kielillä. Niinhän me myös yritetään Vaasassa, mutta tämä tosiaan tulee muuttumaan tämä kielisuhde. Tätä tosiaan ollaan nyt kokeiltu ensimmäistä kertaa perhehoidossa Suomessa. Ja tavoitteena on vahvistaa positiivista käsitystä lapsista, sensitiivisyyttä, tätä positiivista hyvää vuorovaikutusta, kunnioittavaa kohtaamista ja mentalisaatiokykyä. Tosi hyvät kokemukset saatiin tästä ensimmäisestä ryhmästä. Sydäntä ja mieltä lämmittäviä palautteita ja tosi hyviä oivalluksia ja vaikuttaa toimivan tällä määrällä. Et se on ihan sopiva määrä ja pystytään sitten tarjoamaan tämmöisiä inspiraatiopäiviä heille jatkossa. Pohjanmaan Lape-hankkeen kanssa järjestettiin tämmöinen yhteiskehittämispäivä, ei päivä vaan ilta perhehoitajille. Siinä oli myös lapsia paikalla, 20 ja 19 perhehoitajaa. Ja tässä lähinnä arvioitiin tätä meidän tukipalettia, mutta tarkoitus oli myös saada jonkinlainen semmoinen struktuuri, että pystytään näitä yhteiskehittämisiltoja sitten jatkossa vuosittain pitää. Ja tästäkin saatiin monta hyvää vinkkiä ja niitä ollaan jo otettu käyttöön, että kehittämisideoita. Paljon on vielä to do -listalla. Mallihan ei ole millään tavalla valmis. Tätä toimintaohjetta odotetaan. Meidän pitää panostaa rekrytointiin.
Meidän pitää panostaa tähän lasten ja nuorten osallisuuden vahvistamiseen. Virkistys puuttuu siitä meidän paletista. Mentorointikin on meidän toivelistalla. Valvonta on toinen, niin meidän kanssa pitää panostaa. Ja sitten tietenkin tämä osaamisen vahvistaminen. Meillä on esimerkiksi tämä DDPn peruskoulutus kahdella meistä tiimissä, mutta jatkokoulutus puuttuu systeemiseen toimintamalliin. Lähdetään myös mielellään. Ja sitten nämä esimerkiksi salapoliisihommissa koulutukset ynnä muut puuttuu meiltä. Tällaisia terveisiä Pohjanmaalta ja kiitos huomiostanne.